Nyt tehdään nakkikastiketta. Tosiaan sitten tarvitaan perunoita. Mulla on tässä nyt kesäperunoita, ei ole pakko olla, voi käyttää muitakin perunoita. Kukkakaalia, porkkanaa. Irrotetaan kukkakaalista kanta pois. Sekä pilkotaan ja pestään se kukkakaali. Mä pilkoin noi perunat vähän pienemmiksi, että ne kypsyy sitten nopeampaa. Sitten laitetaan keitinveteen suolaa. Perunat kiehumaan veteen. Kuoritaan porkkanat. Ja pilkotaan ne. Laitetaan porkkanat kiehumaan omaan kattilaan. Kukkakaalit myös. Paistinpannulle voita. Pilkotaan nakit. Mulla on nyt näitä tämmöisiä nakkeja. Nämä on mun mielestä parhaita. Voi käyttää jotain muitakin nakkeja, vaikka kasvisnakkeja halutessaan. Ei ole niin väliä. Siellä ne porisee. Annetaan voin sulaa. Ja leikataan sipuli. Sitten kun voi on sulanut ja alkaa pikkuhiljaa vähän ruskistua, niin lisätään sinne joukkoon vähän vehnäjauhoja. Ja annetaan niiden vehnäjauhojen ruskistua tuossa pannulla. Kannattaa olla varovainen, ettei ne palaa. Niitä voi esim. Tommosella vispilällä niin sekoitella. Ja nyt ne on ruskistuneita, niin sitten sinne lisätään joukkoon neste. Mä nyt käytän vettä. Voi laittaa kermaa, ruokakermaa, maitoa, kasvismaitoa, mitä vaan haluu. Mielestäni tosta vedestäkin tulee ihan hyvä kukka, että täällä on mahdollisimman paljon mausteita ja silloin. Sitten vaan aina lisätään lisää nestettä, kun se alkaa tolleen menee kokkareiseksi, kunnes sitten ollaan saavutettu se hyvä koostumus. Ja näin, pikkuhiljaa se alkaa näyttää vähän paremmalta. Ihan oikealta kastikkeelta. Ja vielä vähän vettä, että tulee hyvä koostumus. Ja sitten voidaan alkaa maustaa sitä kastiketta. Mä laitoin lihaliemikuution, voi laittaa kasvisliemikuution tai jonkun muun. Tuomaan hyvää makua. Sitten sipulit, ne voimme ruskistaa pannulla. Sitten mä laitan valkosipulia, inkivääriä, karria, valkopippuria, garam masalaa, jauhelihamaustetta, lipstikkaa, meiramia ja sinappia. Itellä on toi tulinen sinappi. Ja sitten vähän ketsuppia. Sekoitellaan. Ja lisätään noin nakit tonne kastikkeen joukkoon. Sitten mä laitan vähän etikkaa tonne joukkoon. Ihan pikkusen vaan, ei kannata paljon laittaa, mutta vähän tuomaan semmoista makua. Ja silloin olisin laittanut myös soijakastiketta, mutta se on loppu. Sitten kokeillaan vähän kukkakaaleja. Joo, näin on meidän nakikastike lisukkeilla valmista. Jos haluaa, niin noitten porkkanoitten ja kukkakaalien joukkoon voi laittaa vielä vaikka vähän voita, niin tulee oikein ihan sikahyviä ja suolaa. Sitten mulla tuossa lisukkeena niin tommosia pikkukurkkuja ja raajuustoa. Oi. Kyllä vaan, oikein maistuvaa ruokaa mä lähden syömään. Moikka!